Heikelä Korporaatio. Sulkekaa radio ja avatkaa ikkunat. Aamun vieras Ali Jahangiri. Mitä se sukunimi laustaa? Se on ihan Jahangiri vaan. Jahangiri, okei. Se on niin kuin se kirjoitetaan. Selvä. Hyvää huomenta. Oikein hyvää huomenta. Ali, olemme kaikki hengästyneitä, mutta ei puhuta siitä. Oli aika rankka tämä alku. Kyllä. Sä tähdität tietysti Viidakon tähdet-sarjaa, jossa toimit juontajana, mutta ennen kuin mennään siihen, niin huomenna Herkku-nimisessä ravintolassa, eli Herkuleksessä, Suomen ensimmäinen gay roast, josta kävi aiemmin kollegaasi täällä tekemässä tiliä. Ja niin sä oot yksi näitä roastajia, stand-up-koomikoita. Juuri näin. Ja mitä ilkeää ajattelit huomenna sanoa? No en mä tiedä, onko mun jotain, ei mun sinänsä ole tätä ehkä niin kuin ilkeitä juttuja. Totuuksiahan mä tuun laukomaan siellä enimmäkseen. Että joo. No en mä tiedä, siis se mitä mun lähtökohta oli se, että kun mä en oikeasti tiedä siitä niin kuin heidän elämästään muuta kuin sen tasa-arvopuuttumisen ja no käytännössä sen niin kuin niiden yhteiskunnallisen aseman, koska mä voin jollain tavalla siihen samaistua. Niin se on mikäs niin kuin tämä tasa-arvon puuttuminen muuten on? No esimerkiksi ihan, jos suoraan sanotaan, niin se, että heillähän ei ole samoja oikeuksia kuin meillä. Esimerkiksi niin kuin adoptio-oikeus tai tällainen niin kuin yhtäläinen niin kuin parisuhdeoikeus. Ja mun mielestä se on iso, erittäin iso haaste, tai ei haaste, mutta semmoinen puute tässä yhteiskunnassa, ja se on oikeastaan se mun lähtökohta, että mä haluan tuoda sen esille. Näin puhuu mies, joka on kotoisin hirmuhallinnosta Iranista, kyllä, jossa korttipakkakin on käsittääkseni kielletty. Se on kyllä kielletty, joo. Ja tämä on kaikki siis sen jälkeen, kun Shani otettiin Vex-pallasta, ja sitä ennen käsittääkseni Teheran oli tällainen paikka, missä Euroopastakin kävi jengi nostamassa polvea. Joo, aikaisemminhan Iran oli semmoinen, niin kuin, siis siellä on vieläkin olemassa semmoinen pieni kaupunki nimeltä Shahr-e-Nou, joka on tällainen aikoinaan Shahi rakensi sen, se laillisti prostituution, ja sitten siellä oli niin kuin sillä tavalla, siellä oli lääkäreitä, ja siis se oli täysin laillistettu toimintaa. Mutta sitten kun tuli tämä niin kuin vallankumous, niin sittenhän niin kuin kaikki vedettiin pois, ja tuli tämä islamin sharia-laki. Okei. Joka sitten vähän niin kuin kusas kaikki. Ymmärrän. Kaiken hauskuuden. Sä oot 20 vuotta asunut nyt Suomessa. Joo. Ja teet stand-up-komiikkaa muun muassa omasta taustastasi. Joo. Kuinka hyvä huumorintaju sulla on? Mistä, onko sellaisia asioita, mihin sä et uskalla tarttua, mitkä tekee sulle kipeää? Koska siis terrorismi, alkoholismi, no kaikki on sellaisia, missä terrorismi on hauska juttu. Siitähän mä voisin repästä vaikka, siis mun, yleensä kun mä menen lavalle, niin mä yleensä sanon, että mun nimi on Ali Jahangiri ja mä oon alun perin Iranista ja mulla on erittäin vakava alkoholiongelma. Ja että tiedättekö mitä vaikeaa olla kännissä ja terroristi samaan aikaan. Että siitä ei vaan tule yhtään mitään, että jos yrittää pölliä Finnairin lentokoneen, ainoa juttu mitä haluaa tehdä on laulaa karaokea siellä. Että sehän on niinku, siis siitähän mä niinku yleensä lähden niinku repimään. Mutta siis yksi semmoinen asia, mikä on mulle ollut ehkä vielä puoli vuotta sitten suhteellisen hankala. Nyt mä oon löytänyt siihen niinku hyvän näkökulman, on ollut se, että millä tavalla mä pystyn puhumaan niinku rasismista. Joo. Koska kuka tahansa pystyy niinku dissaamaan perussuomalaisia. Mutta se, että sulla on jonkinnäköinen niinku muun näkökulma siihen kuin, että Deuvo Hakkaran on ihan pelle. Niin se on hyvin, hyvin vaikea. Koska se on meidän näkökulma, älä varasta sitä mun. No ei se siis sillä tavalla, mutta siis kun mä koen, että mä oon semmoisesta maassa, niin kuin maasta itse kotoisin, jossa niin kuin demokratia ja sananvapaus ja muutkin vapaudet, mihin me ollaan totuttu, niin kuin täällä Suomessa, niitä ei siellä ole. Ja mun mielestä on niin kuin tekopyhää, jos mä sitten lähden niin kuin jollain tavalla kritisoimaan sitä niin kuin demokratiaa tai sitä sananvapautta, joiden perusteella perussuomalaiset on siinä asemassa, missä ne on. Joten mä pyrin niin kuin sitä kautta löytämään niin kuin jonkinnäköisen uuden näkökulman siihen samaan asiaan. Ja se on ollut mulle suhteellisen hankala asia. Okei. Puhua. Radio Rock. Ali Jahangiri, sä oot tuonut meille paketin. Toivottavasti se ei sisällä mitään räjähtävää. No itse asiassa se saattaa tulla ulos räjähtävänä. No, eli mun äiti ja isä oikeasti kuuntelee Radio Rockia aika useinkin niin kuin tätä aamushouta. Isän ei osaa puhua ollenkaan suomea, mutta se tykkää jotenkin Heikälän äänestä niin, kuin niin paljon, että se on aina siellä niin kuin mistä Heikäläisteen? Hän opettelee suomea Heikälän kautta. Ja se on mielenkiintoista, koska Heikälällä on välillä
niin kuin esimerkiksi talouspoliittiset niin kuin nämä mielipiteet, mitä sulla on, niin tota, ne on välillä silleen, niin kuin, että mitä ihmettä oikein. Sitten vaan yrittää sitä kautta opiskella silleen, että Suomessa meillä huono talous on. Sitten kun ihmiset yrittää niin kuin tilaa siitä jonkun kahvin, kun se omistaa kahvilla tuossa Hietalainen kadulla, niin sitten kun yrittää niin kuin, tilaa sitten kahvin, niin sitten vaan tulee heikällä, että joku lause vai sille, tässä on sille kahvi, ja Suomessa huono talous, ja pankkiri tulee vie meitä kaikki ongelmat, tämä mikä se? Niin tota, right. Ne lähetti teille tällaisia, eli tota, mun täti tuli vastikään Iranista käymästä, ja tota, toi tällaisia iranilaisia, siis nämä on karkkeja, ja tota, isä sitten päätti, että tässä viet nyt pojille sinne, ja tytölle. Oh. Wow. Saat avata, joo, siis siinä on, se on aika sokeripitoinen ja tota, lapsilta kielestä. Miksi tässä on Freddie Mercury kuva kannessa? Siis se on, kato, se on ennen sitä aikaa, kun Fredistä tuli homo. Kuka toi kaveri on? Siis se on vaan tota, tuon paikan omistaja. Niin siis noita, paikallinen Carl Fatzer. Mikä? Joo, paikallinen Carl Fatzer. Kerro, tai siis Mohammed Al-Fatzer. Paljon. Sano paljon kiitoksia sun vanhemmille. Mä kerron ehdottomasti, ne kuuntelee parhaillaan onks siellä. Onko sun isä oppinut jo nämä Heikelän lausahdukset, että paska lyö tuulettimeen ja kupla puhkeaa? No itse asiassa se on oppinut, siis sillä menee vaan väline sekaisin. Siis joo. Se sanoi, että tuli paska. Että se on joku, tota, joo. Ne on sitten semmosia, että nämä... Siis nämä on vielä pehmeitä ja hyvä. Okei. Testataan. Testi. Kiitos. Ja faijalle terkkuja tätä myötä. Miksi sä ite ota? Joo, siis näissä on aika paljon heroin. Polleltahan tämä näyttää. Tämä on valkoista. Tämä on valkoista. Tässä on heroinia ja kokainia ja pistaaseja. Joo, siis toi... Mikä tämän nimi on? Gaz. Okay. Gaz? Joo. Mutta siinä on pistaasipähkinöitä ja sitten on semmoista sokerimassaa. All right. Ja ruusuvettä. Ruusuvettäkin vielä. Joo. Testa taas. Mm. Hei, tota, isäsi kuulostaa kovin huumorintajuiselta. Se on. Tota, ja ilmeisesti sitten pojasta polvi paranee. Ihanan makusta. Juuri näin. Todella hyvä, että se ruusuvesi maistuu muuten tässä. Joo. Eikö maistu? Ihanaa. Joo, onko hyvä, että se olisi? Et kiitos vaan. No. Kohteliaisuudessa. Mm. Ei kun hyviä. No, mulla on tota, yksi iranilainen tuttu. Wow. Kimma. Kimma, niin piti olla. Yleensä iranilaiset naiset on paljon kauniimpi kuin miehet. Niin suomalaiset miehet, niin mä tunnen yhden iranilaisen mimmin. Joo, ja näin on. Mutta ja... et ole pannu varmaankaan. No. Voi jumalauta. Vasta kysymykseen. Hän on hyvän ystäväni, tyttöystävä, joten niin tota, tämä on vielä siis, jos nyt kaveri kuuntelee, niin tämä on vielä niinku käymisvaiheessa tämä asia. No. Mutta hei, oletko vai et? Ei ole vastannut vielä. En todellakaan. Niin. Hän tota, mennessään kotiin vie tota, äidilleen niin kahta asiaa Suomesta. Pipareita. Joo. Ja marjanne karkkeja jostain syystä. Okay. Ne on kuulemma niin kuin kovinta huutoa, että siellä on mutsi Teheranissa odottaa joka kerta, että kuinka monta kiloa tällä kertaa tulee. Siis tää, niin kuin, joo, siis se voi hyvin olla kyllä mahdollista. Että, siis kyllä mäkin, kun mä se on täältä, mahdollista, Ali. Joo, siis kun mä lähden täältä, niin mä yleensä vien mukaan niin kuin Finlandia vodkaa. Sehän on erittäin niin kuin iso huuto. Eikö se ole kuolema tuomio Teheranissa? Kun... Ei, siis mä yleensä heitän sen vaan kokispulloa ja sanon vaan niille, että on vettä. Sitten on se, okei. Mies, jota hakee omia reijoja. Mut jos ihan nopeasti puhutaan vakavasti niin Iranista pari sanaa, niin tota, saako siellä, onko siellä baareja, saako sieltä brenkkua? Siis Iranissahan on se hyvä puoli, että tota, siis Suomessa, jotta sä voisit saada niin bissejä tai mitä tahansa alkoi, sun pitää käydä kaupassa. Iranissa sä voit soittaa vaan jollekin tyypille, joka soittaa jollekin tyypille, ja sitten se yhtäkkiä on puolen tunnin päässä sun ovella. Oho. Se on semmoinen niin kotikuljetettu. Mutta saako kuittia? Kuittia ei saa, että se on vähän semmoista harmaata taloutta kyllä, mutta siis mitä nyt odottaa oikeasti? Siis nämä on kaikki semmoisia pikkuählämejä kaikki, että jos katsoo. Miten siellä Teheranin kadulla, kun samaan aikaan kun tulee uutisia, että on jonkunnäköinen uskonnollinen poliisi, joka päivystää ja katsoo, millä tavalla ihmiset ovat kaduilla pukeutuneet, no. Mutta sitten on kuitenkin niillä samoilla kaduilla paikalliset kuvankauniit naiset kulkevat minihameissa. Niin miten tämä yhtälö nyt on ratkaistu? No siis eihän ne sinänsä niinku minihameissa kuule. Siis niillähän on ne, niinku, siis Iranissa pitää muistaa se, että siellä on niinku se kadulla näkyvä
kulttuuri, mikä on tämmöinen hyvin perinteinen islamilainen, että ihmiset niin kuin kävelee ja ne ei niin kuin puhu toisilleen ja sitten ne ampuu toisiaan ja niillä on räjähteitä ja muuta. Ja sitten on se, mitä tapahtuu oikeasti kotona. Eli ne ihmiset, kun ne on kotona, niin ne on ihan samalla tavalla kuin mekin ollaan täällä. Eli ei naiset välttämättä niin kuin siellä pukeudu kotitiloissa samalla tavalla. Niin mä olenkin, mä sekoitin YouPornin home video. Niin. Siellä on siis, jos sä meet johonkin Tubekasiin tai YouPornin, niin oli... että Tehran seks, niin sieltähän tulee hirveä määrä. Tubekasi alkaa, se ei ole hyvä. YouPorni, RedTube toimii, ja siellä tosiaan niin kuin home video Tehran, sekoitin nyt tähän näin, ja uutiskuvat. Juuri näin. Sehän on tällainen bubbling under-osasta, joka on tulossa isosti markkinoilla. Se on kyllä tulossa isosti, joo. Kyllä Iranilainen. Tämä pornoteollisuus on erittäin isoa, että se on melkein yhtä iso kuin tämä ydinteollisuus. Mitä jos sä jäät sellaisen tekemisestä muuten kiinni Iranissa, niin mitä tapahtuu? Siis jos sä jäät oikeasti kiinni, niin kyllähän kyllä siinä on oikeasti kuolemantuomio on yksi vaihtoehto. Ja siis ihan, se on varteenotettava vaihtoehto. Ei tarvitsisi olla siis mies, eläin, mies, mitään ei tällaista, tarvii, vaan siis ihan siis mies-nainen riittää. Ihan mies-nainen riittää. Tämä on jännä, miten tämä tunnelma vaihtuu yhdestä toiseen. Äsken naurettiin ja nyt tuntuu, että itku tulee. No, mutta niin siis, kuin ei pornoakaan saa tehdä, niin itkuhan tässä tulee. Mutta se on mun mielestä kaikista parasta huumoria kuitenkin. Jos sä saat ihmisen itkemään ja nauramaan samaan aikaan, se on mun mielestä kaikista parasta. Radio Rock. Ihan sellainen kysymys nyt liittyen, niin kuinka hyvä itsehillintä sulla on, kun olit siellä saarella näiden pirkkojen kanssa? Niitähän ei ole näytetty sitten ollenkaan niitä mun purkahduksia. Itse asiassa ei se nyt oikeasti ole niin vaikeaa. Se yleinen kysymyshän nyt, kun ihmiset näkee ja ne muutamat, jotka on tunnistanut mut, niin nehän kysyy, että kuinka sä kestit niitä naisia siellä. Ja se mun yleinen vastaus oli silleen, niin kuinka sä nyt yleensä kestät naisia. Silleen, niin kuin, että niin kuin, come on, kuuntelet vaan toisesta korvasta ulos. Ja sovinisti. Kaikki, niin, ja sitten kaikki, mikä tulee ulos, niin se on ihan suora, vaan niin silloin vaan menkat. Hei. No ei nyt sentään, se oli vaan enemmänkin semmoinen vitsi. Helena Eronen, ota tästä mallia. Eli näin voidaan kertoa vitsi. Eli hassua, että otit tämän Helena Erosen puheeksi. Hänhän oli tämä... tai on tämä blogikirjoittaja James Hirvisaaren avustaja ja ehdotti näitä hihamerkkejä. Minkälaista hihamerkkejä itsellesi ajattelit, jos tämä Erosen lennokas ajatus joskus läpi menee? No itse asiassa mä oon käyttänyt sitä jo aika paljon, eli kun mulla on kuitenkin niinku, siis kun mun nimi on Mahmud Jahangir ja sit siinä lukee, että synnyinpaikka Tehran, eli mun Suomen passissa lukee synnyinpaikka Tehran, niin mä oon laittanut siihen Daavidin tähden siihen viereen. Eli mulla on huomattavasti helpompi oikeasti päästä lentokoneeseen. Ne kattoo sen, ahaa, synnyinpaikka Tehran, sit on Daavid tähti, oi se on juutalainen sisään, vaan ei voi olla terroristi. Niin mä oon oikeasti käyttänyt sitä. Tästäkin on odotettavissa karmeaa palautetta. Mä sanon ihan suoraan, se on ihan yksi lysti, mitä täällä muslimeista puhutaan. Mutta anna olla, kun mainitset sanan juutalainen ja laitat sen johonkin tällaiseen negatiiviseen kontekstiin. No itse asiassa niin, palautepoksi kiljuu. No julkisen sananeuvostolle tulee välittömästi kysely. Onko tämä sopiva? Joo, no mä itse asiassa tehnyt semmoisen asian, että mä oon joissakin tilaisuuksissa ottanut Jussi Halla-ahon näitä kirjoituksia. Ja siellä kohtaa, missä hän puhuu muslimeista, niin mä oon laittanut juutalainen. Niin mä oon vaihtanut sen vaihan suoraan ja mä oon kirjoittanut, mitä kauheuksia mä oon löytänyt netistä juutalaisista. Ja sitten ihmiset on ollut, että hirveetä, miten joku voi sanoa noista? Mä oon vaan niin kuin siinä loppuun vaan väsännyt silleen, että no itse asiassa nämä olikin Jussi Halla-ahon kirjoituksia muslimeista. Mä oon vaan vaihtanut ne niin kuin sanat niin kuin muslimi ja pistänyt juutalaisen paikalle. Niin ihmiset menee oikeasti silleen, niin kuin heti mennään silleen, että ai jaa, okei, no mutta ei se sitten ole niin paha. Joo, no ihan esimerkkinä, onko Halla-aho nyt niin paha kuin väitetään? Hänhän nostaa keskustelua oikeutetusti esille. Hän pyörittelee näitä siis, juttuja. Mä en niin kuin sinänsä, siis mä oon oikeasti, kuten sanoin aikaisemminkin, niin mä oon sitä mieltä, että niin kuin sananvapaus on sitten, se on pyhä asia ja sillä ei saa niin kuin leikkiä millään tavalla. Ja Jussi Halla-aho saa kirjoittaa ihan mitä tahansa se haluaa, kunhan se ei niin kuin aiheuta samanlaista niin kuin reaktioa, mitä niin kuin esimerkiksi Breivik teki. Niin kunhan se ei niin kuin siihen mene, niin mä oon sitä mieltä, että siitä vaan kirjoittakoon ihan rauhassa. Se on hänen oikeutensa ja se on mun mielestä ihan hyväkin, että koska sitten kun lukee niitä tekstejä, niin kyllä siellä välillä lousee semmoisia asioita, joista miksi mä en haluaisi puhua itse. Niin kuin esimerkiksi niin kuin nämä Iranin tilanteet ja esimerkiksi Iranin oikeusjärjestelmä. Niin ne on semmoisia asioita, mihin mä oon ehkä, niin kun mä haluaisin niin kuin olla sieltä, älkää niistä puhuko oikeasti, ne on tosi pahoja asioita. Mutta sitten kun Halla-aho nostaa sen esille, niin kyllä mä joudun jollain tavalla ottaa siihen niin kuin
kantaa. Ja mun mielestä se on ihan ok. Ja se on ihan niin kuin oikeutettua. Ja en mä näe siinä mitään. Niin, että jos Helena Eronen haluaa kirjoittaa bloginsa, kirjoittakoon. Jos James Hirvisaari haluaa niin kuin eduskunnassa sanoa jotain asioita, kirjoittakoon, sanokoon mitä haluaa oikeasti. Meidän tehtävä on niin kuin, siis kuulijana katsoa se, että okei. Uskoks mä tohon juttuun vai enkö usko tohon juttuun? Väitätkö, että sua ei yhtään ärsytä nämä kirjoitukset? Totta kai se ärsyttää, mutta siis mä en kuitenkaan niin kuin lähde, niin kuin, mä en niin kuin lähde sillä tavalla, että hänellä ei ole oikeutta olla tuolla ja hän ei saisi niin kuin kirjoittaa tuollaisia asioita, että kuinka hän kehtaa sanoa noin. Totta kai se saa sanoa niitä asioita, se saa tehdä sitä, mitä se haluaa. Se on se sananvapaus, se on se oikeus, siis oikeasti niin kuin... Niin moni maahanmuuttaja on tullut Suomeen just sen takia, koska niillä ei ole niitä oikeuksia Suomessa, niin kuin niiden omassa kotimaassa. Minkä takia sitten, kun niin kuin tullaan tänne, ja se toinen juttu on se, että suurin osa ulkomaista ei ota ollenkaan näihin kantaa. Siis, jos sä meet, kysy vaikka joltain tuolta, niin kuin, joltain vaikka somalit, joka kävelee vastaan, että tiedätkö kukaan James Hirvisaari? Se on silleen, että en. No mutta Itiksessä on paljon enemmän tekemistä. Niin, siellä on paljon. Ja sitten se paitsi Itäkeskus on niin paljon siistimpi ja rennompi mesta, kun sä meet sinne. Ja mä tiedän, siis mä vertaan yleensä sitä, että jos menee johonkin niin Itikseen, siitä tulee oikeasti, niin okei, onhan se vähän ahdistavaa, että siellä on niin paljon ulkomaalaisia. Kyllä mulkin vähän, kun mä menen sinne, niin mulle tulee paljon, että ei saakeli, onko meitä näin paljon täällä Suomessa, että kyllä mä nyt ymmärrän tuota Allaho. Ali, milloin sä otat itses niskasta kiinni ja... Pyrit eduskuntaa. Eduskuntaa? En mä oikeasti usko, että mulla tässä vaiheessa, mä oon 30 ja mun suuri saavutus tähän asti niin kuin elämässä on päästä viidakon tähtöisten juontajaksi. Jos ollaan rehellisiä, niin mikä mulla on, niin on annettava? On siellä vaatimattomimmillakin no, näytöillä. Siis tämä mua just kummastuttaa. Sä oot mies, jolla on selkeästi niin kuin tietämystä historiasta, on omakohtaista kokemusta, on järkeä päässä. Joo. Mitä sä teet viidakon tähtöisten juontajan? No itse asiassa, jos ollaan täysin rehellisiä, niin kyllä mä näen sen sillä tavalla, että siis mä oon pohtinut sitä, siis multa välillä kysytään sitä, että onkin miksi se menee politiikkaa tai muuta. Jos mä pystyn joka viikko heittämään 10 keikkaa, johon tulee katsomaan, niin kuin, jota tulee katsoa 100 ihmistä, niin se on 1000 ihmistä. Ja vuoden aikana mä voin oikeasti, niin kuin, siis ihan oikeasti vuoden aikana mä voin jopa puhua 50 000 ihmiselle huumorin kautta tiettyjä asioita, mitkä on mun päässä, esimerkiksi just nämä, mistä me nyt heitettiinkin läppää tässä aikaisemmin. Jos mä pystyn sitä kautta vaikuttamaan niin kuin 50 000 ihmiseen, kuinka moni poliitikko pystyy samaan? Kuinka monella poliitikolla on tällainen sama, niin kuin samanlainen media kuin mulla on? Siis teillähän on erinomainen media. Teitähän kuuntelee, mitä, mä en tiedä kuinka moni, mutta siis... 700 000. Niin. Et teillä on erinomainen media. Niin ei poliitikolla samanlaista mediaa kuin esimerkiksi koomikolla käytettävissä. Se on ehkä, että paitsi sitten niille, joilla on tämä Iltalehden blogimahdollisuus, Timo Soodit ja muut, niin eikö sitä nyt jokunen lue? Kyllähän niitäkin lukee. Se on mun mielestä hienoa. Siis niinhän se pitää olla, mutta kuinka moni oikeasti lukee niin kuin perinteisen jonkun ihan tavallisen kansanedustajan? Kuinka moni edusti siis, monta kansanedustajaa meillä on kaikki asia? 200. Mutta kuinka monta noin niin kuin oikeasti? Niin, ja kuinka monet me oikeasti tiedämme? Siis meillä on oikeasti ministereitä, jotka mä olisin, että onko toi ministeri? Mikä ihme on toi ministeri? Tässä pari päivää sittenhän tuli sellainen edustaja esille kuin Kimmo Kivelä, josta ei varmasti oltaisi kuultu, ellei hän olisi lähtenyt koulukiusaamaisella tavalla matkimaan jotain Lapin murretta puhuvaa kansanedustajatoveria. Eihän se olisi millään muulla tavalla noussut esille kuin Kivelä. Seurakuntapastori vielä. All right. Hei, tässä on aika pistää pilleen pussiin pikkuhiljaa. Otetaanko vielä kevyet läpät Iranista nopeasti? Uskotko invaasioon? Millä tavalla invaasio? Amerikka tulee kylään. .fi. Siis kyllä mä, joo, siis nehän on jo siellä. Siis mun mielestä se olisi hyvä, jos ne tulisi sinne, koska sitten vihdoinkin Iranissa olisi niin kuin McDonald'sit ja Snickersit ja kaikki tällaiset, koska sitähän me tarvitaan oikeasti. Todellakin. Sitä olin sanomassa. Joo, koska, eikö se olisi hyvä? Mutta yksi semmoinen asia, mikä kannattaa, just mä tiedän, että täällä on tässä kiire, mutta siis ihmistähän pelkää terrorismia, että jenkkeihin hyökätään. Mutta siis oikeasti, jenkit on, se on maailman huonokuntoisin kansa ja niillä on maailman huonoin terveydenhuolto. Niin odotetaan vaan oikeasti, siis terroristit, ottakaa vaan iisisti, vetäkää vaikka pari vaihdetta taaksepäin, ne kuolee kyllä aikana. No oikeasti, niitä kuolee enemmän liikalihavuuteen kuin mitä ne tehtiin syntymään. Niin se on mun mielestä kaikista parasta terrorisointia. Joo, mutta nyt Ali, sä väittelet aihetta. Miten, kun se ei ole edes mikään niin kuin, täysin kaukaa haettu juttu. No. Siis ihan oikeasti siellä on tämä tietty sotarumpu soimassa. No. Katso amerikkalaista mediaa, niin joka päivä.
Iran, ydinase, joo, kaikki nämä vanhat yhtäläisyysmerkit, mitkä tehtiin jo aikaisemmin tuohon naapurivaltioon, missä oli Irak ja Afganistan. Ja, niin, uudisti ja sadisti laitto leijonaa häkkiin ja näin poispäin. Niin, ihan tota... Siis rehellisesti niin, sanoen. Odotatko sitä, että se tapahtuu? No itse asiassa, jos ollaan täysin rehellisiä, niin pitää muistaa se, että Irakissa asuu, mitä niitä oli muistaakseni, siis alle 10 miljoonaa ihmistä. Afganistanissa oli alle 10 miljoonaa ihmistä. Iranissa asuu 80 miljoonaa ihmistä. Se on huomattavasti isompi alue. Ja kaikki nämä alueet, mistä niin kuin jenki toivoisi pääsevänsä hyökkäämään, koska maahyökkäyksellä hän pääsee. Kyllähän ne pystyy tekemään kaiken näköisiä niin kuin ilmahyökkäyksiä ja pommituksia, mutta maahyökkäyksellä hän niin kuin oikeasti päästään invasioon. Niin joka puolelta, kun ne haluaa tulla, niin siellä on joko merta vastassa tai siellä on hirveät isot vuoristot. Niin semmoiseen sotaan mä en usko, että jenkit lähtee, kun ottaa huomioon se, että kun ne ei pysty kato Iranin hyökkäämään 200 000 ihmisellä. Jahas. Ne tarvitsee sinne kuitenkin oikeasti niin kuin jalkaväkeäkin huomattavasti enemmän. Ja jos katsoo sitä karttaa, että miten paljon sitä niin kuin on tällä hetkellä sotaa käynnissä niin kuin jenkkien toimesta ja niiden talouden tilannetta tällä hetkellä ja tietenkin niiden liikalihavuutta, niin musta vähän sen tuntuu, että niiden sotilaat vähän loppuu kesken. Koska oikeasti niin et sä voi laittaa 200 kilosta ihmistä kiipeämään vuorta. Sä et vaan voi. Joo. Hei, Ali, ihan sellainen juttu vielä nyt, niin... Toivotko sitä, että näin tapahtuu, kun me puhuttiin tuossa, että korttipelit on kielletty ja muuta, niin voisiko tästä tällainen amerikkalainen jalo demokratia kuitenkin vapauttaa ja tuoda nämä kultaiset kaaret kyllä? Mä olin itse asiassa viime vuonna siihen aikaan siellä, kun yritettiin vallankumousta uudestaan saada käyntiin, ja mä enemmän uskon siihen, että siellä se vallankumous tulee tapahtumaan niin kuin sieltä sisäisesti. Siellä on tällä hetkellä inflaatio on erittäin suurta. Ihmistä alkaa oikeasti, niillä ei ole rahaa enää. No joo, mutta siis sehän johtuu taas sitten näistä kauppasarroista ja muista, mitä siis tehdään. Sehän on sitten ihmiset, kato, nousee sitä kautta. Ja ne nousee sitä kautta ja sitten tämä arabikevät, mikä oli ja niin poispäin. Niin ne on kaikki semmoisia pieniä riippeitä ja mä uskon, että sitä kautta tulee kyllä tapahtumaan isoja muutoksia Iranissa. Okei, mutta sisältä käsin. Eli... Sisältä käsin. Mä en usko, että jenkit on niin tyhmiä, että lähtee hyökkäämään. Joo, mutta on se ennenkin nähty. Mutta jos miettii sitä, niin ne on kaikki huomattavasti pienempiä valtioita kuin Iran. Ne ei ole samanlaisia valtioita kuin Iran. Aina parempi, isompi business. Minkä takia jenkit ei ole oikein niin kuin Pohjois-Koreaan? Se on niin mitä? Ei. Vaan sen takia, koska ne pelkää, että sielläkin on oikeasti niitä ydinaseita. Kyllä pitää muistaa se, että niinku, siis se, että heti kun sanotaan, että siellä on ydinaseet, Irakissa ei ollut ydinaseita, se oli kemiallisia aseita, jos muistatte, eli kemiallisia aseita. Come on, sitten meni sinne, että meillä on nämä maskit, ja ei kukaan pysty meitä tappamaan, mitä tällä paska vittu, eihän noin ählä miten pysty saamaan mitään muuta aikaisin kuin itsepurhapommittajia. Niin sitten meni niinku sinne, ja sitten ne otti sen niinku haltuunsa, ja ei ne vaan voi. Ainoa tapa on se, että Israel niin kuin hyökkää niin kuin jollain koneilla sinne ja sitten siitä tulee joku tällainen kansainvälinen, että Israel ei saa tehdä sitä juttua. Ja sitten jenki tosiaan, no me tuomitsemme tämän ja sitten tuomitsemme Iranin ydinohjelman. Ja se on siinä. Heikelä Korporaatio. Kevyempi kuin Dance Mob Light.